Moikka! Mä oon Tiia Rosnell Mannerheimin lastensuojeluliitosta ja seuraavaksi kerron teille vähän tutor-toiminnasta. Kun yläkoululainen siirtyy toiselle asteelle opiskelemaan, niin se tapojen ja kulttuurin muutos on yleensä aika suurta siihen peruskouluun verrattuna. Tässä tutor-toiminnassa on paljon samoja ominaisuuksia, mitä yläkoulumaailman tukioppilastoiminnassa on. Eli näitä molempia toimintaa yhdistää tämmöinen nuorten vertaistuki, ryhmäyttäminen, sosiaalisen syrjäytymisen ehkäiseminen sekä oikeus kuulua ryhmään sellaisena kuin nämä nuoret on. Ja mikä sitten on tämä tutor? Tutor on tämmöinen vanhempi opiskelija, joka toimii ensimmäisen vuoden opiskelijoiden tukena ja turvana ja ensimmäisenä kosketuksena tähän opiskelijan elämään. Tutor pystyy kertomaan tämän opiskelunsa aloittavalle nuorelle niitä asioita, mitä olisi ehkä itse halunnut kuulla silloin, kun on itse aloittanut toisen asteen opiskelut. Ja tutor-opiskelija on monesti kokenut vähän samoja haasteita ja semmoisia opiskelun aloittamisen ongelmia, mitä sitten nämä ensimmäisen vuosikurssin opiskelijat siinä syksyn aikana kohtaavat. Tutorin tehtävänä on tutustuttaa uudet opiskelijat oppilaitokseen ja kouluyhteisöön ja uusiin kavereihin. Ja tutorit on saanut koulutuksen tähän tehtäväänsä ja se sitten valmentaa heitä toimimaan sitten paremmin tutorina. Tutorit voi esimerkiksi olla apuna lukujärjestyksen teossa, kohottaa uusia opiskelijoiden ryhmähenkeä tai tavata näitä tutoroitavia vuoden mittaan. Ja tutoreilta voi ja tulee aina kysyä neuvoa sitten tilanteessa kuin tilanteessa. No mitä sitten on tämä tutorointi? Eli tuolla toisella asteella järjestetään tällaista päämäärätietoista toimintaa, jossa nämä tutorit ja uudet opiskelijat kohtaa ja on tekemisissä toistensa kanssa. Ja nämä kokeneemmat opiskelijat ottaa vastuun uusien opiskelijoiden ohjauksesta ja tukee näin heidän opiskeluaan. Ja tutoreita kannattaa hyödyntää myös paljon siinä kohtaa, kun on tämä peruskoululaisten toiselle asteelle hakuprosessi meneillään. Silloin kannattaa tutorit pyytää mennä kertomaan ysiluokkalaisille, miksi juuri heidän alalleen kannattaa vaikka hakea tai miksi se oma koulu tai heidän koulu olisi sellainen, mihin kannattaisi opiskelemaan lähteä. Eli tiivistettynä tutorointi on auttamista, tukemista, opastamista ja ohjaamista. No miksi sitten tätä tutorointia tarvitaan? On äärettömän tärkeää, että siellä on turvallinen ja välittävä ympäristö, jotta kaikki tuntee olonsa kotoisammaksi, kokee, että siellä koulussa on turvallista olla, kuuluu siihen porukkaan, on yksi jäsen siinä ryhmässä. Tällä tutor-toiminnalla saadaan välitettyä ehkä pikkusen tämmöistä ympäristöä sinne koululle. Tämä toiminta voi ennaltaehkäistä esimerkiksi kiusaamista. Ja tärkeää on, että kukaan ei jäisi siellä koulumaailmassa yksin. Kaikilla on tarve kuulua ryhmään. Ja tällä tutor-toiminnalla voidaan auttaa siihen, että kaikki opiskelijat löytäisivät sen oman porukkaansa, mihin kuulua. Tätä toimintaa tarvitaan myös yhteisöllisyyden ja ystävystymisen kannalta. Eli tämän toiminnan kautta voidaan tutustua uusiin ihmisiin. Porukka hitsautuu yhteen ja ryhmähenki paranee. Sitä kautta yleensä myös se opiskelumotivaatiokin vähän paranee. Eli kun on viihtyisää siellä koulussa ja haluaa tulla sinne, on turvallista tulla sinne, niin silloin myös opitaankin paremmin asioita. Eli tästä kannustavasta ilmapiiristä hyötyy ihan se koko oppilaitos, niin se henkilökunta kuin ne opiskelijatkin. Ja tutorointia tarvitaan myös tämmöiseen vertaisperehdytykseen uuteen kulttuuriin. Eli tutorit on linkkinä uusien ja vanhojen opiskelijoiden ja henkilökunnan välillä. Ja tämän toiminnan merkitys korostuu erityisesti siinä kohtaa, jos tulee opiskelijoita, joilla on ihan uusi paikkakunta, tai se oppilaitoskin on ihan vieras, niin silloin tutoreita tarvitaan auttamaan ja opastamaan tässä sitten koulun arjessa ja opiskelun arjessa. Ja tiivistettynä tutor-toimintaa tarvitaan, että kaikilla olisi hyvä olla. Tälle toiminnalle on myös luotu vähän tavoitteita, ja tämän tutor-toiminnan johtoajatuksena on lisätä näiden opiskelijoiden hyvinvointia, luoda semmoista hyvää ilmapiiriä ja vahvistaa opiskelijoiden osallisuutta yhteisön jäseninä. Eli ilmapiiri, yhteishenkeä, ollaan se
mehenki siellä koululla opiskelijoiden kesken. Tavoitteena on myös tutustuttaa siihen uuteen oppimisympäristöön ja siihen uuteen ryhmään. Kehitetään opiskelijoiden itsetuntemus- ja ihmissuhdetaitoja, eli erilaisten tapahtumien tai teemapäivien tai viikkojen kautta sitten vähän myös näitä taitoja kehitetään. Tutorit voi myös lisätä opiskelijoiden tietoisuutta erilaisista avunsaantimahdollisuuksista, eli he voivat kertoa, että mistä löytyy kuraattoripalvelut tai mistä voi saada apua, jos on vähän opiskelun kanssa haasteita, että mistä löytyy kaikki palvelut siellä koululta. Ehkäistään alkuvaiheen ongelmia rohkaisemalla, ohjaamalla, tukemalla näitä opiskelijoita ja auttaa myös näihin opintoihin ja uravalintaan liittyvissä kysymyksissä ja tarvittaessa ohjaa sitten muun avun piiriin, eli sinne opinto-ohjaajille ja muille, mutta nämä tutorit voi hyvin sitten kertoa jo vähän sitten, että millaisia on vaikka työharjoittelupaikat tai muuta. Ja sitten voidaan vielä tutoritoiminnan tavoitteena mainita, että lisätään tietoisuutta oppilaitoksesta esimerkiksi messutoiminnan avointen ovien päivien kautta. Eli silloin kun nämä vertaiset kertoo näistä asioista muille nuorille, niin silloin ehkä se viestikin menee paremmin perille. No, tutoreiden tehtävinä tässä on mainittu, että pyritään auttamaan ongelmatilanteissa tai ohjaamaan tarvittavan avun piiriin. Eli ei tutorinkaan tarvitse kaikkea ihan kaikessa tietää, vaan tietää sen, että mihin sitten voisi jonkun opiskelijan ohjata, jos ongelmia tulee. Esitellään sitä uutta oppilaitosympäristöä, autetaan oikein luokan tai työsalin löytämisessä, ruokailukäytännöissä, neuvotaan opiskelutarvikkeiden hankinnassa, mitä sitten ikinä tuleekaan vastaan. Nämä tutorit voi jakaa niitä omia kokemuksiaan opiskelijoiden kanssa. Sitten voidaan tutustuttaa uudet opiskelijat oppilaitoksen käytäntöihin, sääntöihin, mitä siellä on, mikä tekee siitä oppilaitoksesta just sen, mitä se silläkin hetkellä on. Tutustuttaa vähän henkilökuntaan, oppilaitoksen toimistoja, opinto-ohjaus- ja terveydenhuoltopalveluihin. Ja sitten voi tutustuttaa siihen opiskeltavaan alaan, kertoa niistä suuntautumisvaihtoehdoista, niiden valinnasta ja työssäoppimisjaksoista. Kertoa, jos on hyviä kokemuksia eri paikoista, niin jakaa sitä tietoa eteenpäin. Autetaan uuden opiskeluryhmän ryhmättämisessä. Järjestetään sitä ilmapiiriä yhteishenkeen nostattavia tapahtumia, tempauksia. Annetaan niissä tietoa näistä avunsaantimahdollisuuksista. Esitellään oppilaitosta näillä messuilla, peruskouluista tutustumiskäynneillä. Ja sitten tärkeä tehtävä on myös tuoda sitä opiskelijoiden näkökulmaa opetukseen ja oppilaitoksen toiminnan suunnitteluun. Eli myös se oppilaiden ääni tulisi siinä kuuluville. No, joissakin oppilaitoksissa, varsinkin tämmöisissä suuremmissa oppilaitoksissa, on vielä erikseen sitten nimetty näitä erilaisia tuutoreita. Voi olla vertaistuutorit, markkinointituutorit, harrastetuutorit ja asuntolatuutorit. Ja näistä markkinointituutorit yleensä vastaa siitä, että esitellään sitä oppilaitosta sillä peruskouluissa, messuilla. Ja sitten jos tulee oppilaita tutustumaan sinne kouluun, niin sitten nämä markkinointituutorit hoitaa sitten sen esittelyn. No, sitten esimerkiksi nämä harrastetuutorit voi olla sitten sellaisia, jotka vastaa tällaisesta harrastustoiminnan kehittämisestä siellä oppilaitoksella. Eli esimerkiksi voi olla vaikka välituntitoimintaa tai liikunnallista välituntitoimintaa tai sitten kertoo muita semmoisia harrastusmahdollisuuksia. No, sitten tuossa on vielä asuntolatuutorit, eli jos sen koulun yhteydessä on vielä asuntola, missä opiskelijat voivat asua, niin silloin nämä asuntolatuutorit huolehtii sen asuntolan meiningistä siellä, että siellä on kaikki hyvin ja toimivat vertaisohjaajina sitten siellä asuntolamaailmassa. No, kun sitä tutor-toimintaa käynnistetään siellä oppilaitoksessa, niin todella tärkeää on, että sille olisi se johdon tuki myös tälle toiminnalle siellä koulussa. Silloin on kaikki vähän helpompaa järjestää ja miettiä sitä asioita eteenpäin. Ja se, että sen oppilaitoksen johto arvostaa sitä tutor-toimintaa
vaikuttaa myös siihen koulun koko henkilökunnalta saatavaan tukeen. Eli se johdon tuki on siellä kunnossa, niin silloin muidenkin on helpompi lähteä siihen sitten mukaan. No siinä vaiheessa, jos suunnittelette tällaista toimintaa siellä teidän oppilaitoksessa, niin kannattaa sen johdon kanssa sopia muutamista käytännöistä ihan sinne heti alkuun. Eli opetussuunnitelma antaa kyllä pohjan tälle tutor-toiminnan toteuttamiselle ja viestii myös siitä, että on tärkeää tutor-toiminnan osalta on tärkeää, että se on osa sitä koulun arkea. Ja siinä suunnitteluvaiheessa on hyvä sopia myös tämmöisistä, että tutor-toiminnasta vastaavan tutoreiden ajankäytöstä, eli että sillä koulun henkilökuntaan kuuluvalla, joka tutor-toimintaa siellä vetää, niin hänellä olisi myös aikaa käytettävissä siihen toimintaan. Ja sitten nämä resurssit, eli onko siihen ajallisesti kuinka paljon käytettävissä ja kuinka paljon on sitten rahallisesti mahdollisesti käytettävissä. Vaikka että mennään johonkin messuille esittelemään toimintaa, niin on sitten mahdollisuus hankkia sinne jotain vaikka jaettavaa tavaraa tai jotain karkkia tai purkkaa, mitä voi sitten opiskelijoille antaa. No sitten on myös hyvä sopia näihin tutor-toimintaan osallistuville opiskelijoille myönnettävistä opintoviikoista. Eli sinne vapaasti valittaviin opintoihin monesti annetaan muutama opintoviikko sitten tästä tutor-toiminnasta. Ja siinä voi olla käytössä esimerkiksi tämmöinen tutor-toiminnan passi, jolla nämä tutorit merkkaa siihen aina, jos he on toiminut tutoreina, merkkaa sen päivämäärän, kellonajan, kuinka kauan on siinä ollut näissä tehtävissä ja mitä on sitten tehnyt. Eli jos on käynyt vaikka kiertänyt alueen 9-luokkalaisille kertomassa toiminnassa, niin kirjoittaa sinne sitten passiin, että hän on tämmöisenä päivänä käynyt siellä ja siellä koululla ja näin monta tuntia on siihen käytetty ja tämmöisistä aiheista puhuttu. Ja silloin se on sitten hyvin kirjattu ylös sitten, että saa ne opintoviikot siitä. No sitten on hyvä sopia myös opetussuunnitelmasta tutor-toiminnan osalta, tiedottamisesta opiskelijoille ja miten muuta koulun tai oppilaitoksen henkilökuntaa tiedotetaan asiasta ja motivoidaan ja miten heidät sitten saadaan mukaan hyödyntämään näitä tutor-opiskelijoita. Ja jotta nämä nuoret saadaan toimimaan siellä tavoitteellisesti, niin on tärkeää, että on myös tutor vastaava sieltä oppilaitoksen henkilökunnasta. Ja hänen tehtävänään on huolehtia tämän oppilaitoksen vastuuhenkilönä ja tutoreiden tukena käytännön toiminnassa ja sen kehittämisessä. Eli tarkemmin vielä tämä tutor vastaava voi ohjata sitä oppilaitoksensa tutor-toimintaa, vastaa siitä rekrytoinnista ja valintaprosessista, eli kun otetaan uusia tutoreita mukaan, niin vastaa sitten siitä hommasta. Ja tietenkin jos toiminta on jo siellä oppilaitoksessa, niin sitten kannattaa ottaa myös näitä vanhoja tutoreita tähän avuksi ja tueksi. Huolehtii näitä tutoreiden koulutuksesta, voi tilata ulkopuolisen kouluttajan tai järjestää sitten koulutuksen siellä oppilaitoksen henkilökunnan voimin. Eli hyödyntää vaikka kuraattoria tai jos on nuorisotyöntekijöitä saatavilla sinne koululle. Sitten on tärkeää tavata näitä tutoreita säännöllisesti, kannustaa siinä toiminnassa. On tutoreiden tukena tiedotuksessa niin opiskelijoille kuin henkilöstöllekin. Ja tärkeää on viedä eteenpäin näitä tutoreiden ideoita, varmistaa ne resurssit siihen toimintaan ja vastaa siitä pitkäjänteisestä kehittämisestä ja suunnitelmallisuudesta. Ja tätäkään hommaa ei tarvitse tehdä yksin, vaan voi ottaa siihen sitten vaikka ohjaaja parinkin ihan hyvin mukaan, niin voi sitten 2 henkilökuntaa kuuluvan jäsenen kanssa tätä yhdessä pyörittää. Lisäksi voi sitten miettiä tämmöisiä tehtäviä tutor-toiminnasta vastaavalle, eli huolehditaan tästä seurannasta, eli nämä opintoviikot ja mahdolliset arvosanat tutoreille, eli huolehtia, että on täytetty oikein ja hyvin ja että kaikki tulee saamaan ne ansaitsemansa opintoviikot. Sitten tutor-toiminnan opetussuunnitelman laatiminen ja päivittäminen innostaa tämän koulun tai oppilaitoksen johdon ja ryhmän ohjaajat tähän toiminnan kehittämiseen ja toimii apuna verkostoitumisessa oppilaskunnan hallituksen kanssa tai yhteyshenkilönä eri järjestöjen suuntaan.
No, tutoreiden valinnassa voidaan käyttää erilaisia menetelmiä. Löytyy hakulomaketta, haastattelua, ryhmätehtävää, ryhmähaastattelua. Eli semmoista, missä päästäisiin vähän seuraamaan tutoreiden erilaisia rooleja ja toimintaa. Eli miettii sitä, mikä on se omalle oppilaitokselle sopiva keino, miten sitten tätä valitsee. Mutta tuossa on muutama esimerkki, miten sen voi tehdä. Tutoreilla on monia erilaisia vahvuuksia, vaativia tehtäviä, eli se on hyvä, että on monenlaisia opiskelijoita, jotka lähtee tähän toimintaan mukaan ja voi olla ihan erinomaisia tutoreita, vaikka ne eri taidot on sitten eri opiskelijoilla erilaisia. No, jos mahdollista, niin vanhoja tutoreita voi käyttää apuna. Ja tärkein ominaisuus tutorina on halu auttaa näitä uusia opiskelijoita ja kehittyä itse vertaisohjaajana. Ja tutoreita olisi hyvä olla ainakin 2 jokaista seuraavana syksynä aloittavaa ryhmää kohden. Eli että ei jäisi vain yhden opiskelijan tai tutorin vastuulle vaikka ryhmäyttäminen tai muu toiminta siellä, niin kannattaa aina valita vähintään 2. Ja ammatillisissa oppilaitoksissa olisi hyvä saada tutoreita mahdollisimman monelta alalta, jotta he pystyvät kertomaan mahdollisimman laajasti näitä asioita. Ja jos siellä teidän oppilaitoksessa tai yksiköissä ei vielä ole tutoreita ja toimintaa ei saada mukaan vaikka ihan muutama opiskelija, niin kannattaa silti ylläpitää sitä toimintaa siitä huolimatta. Se, että saatte muutaman hyvän tutorin siihen alkuun heti mukaan, niin se sitten kantaa hedelmää kyllä seuraaville lukuvuosille. Ja siihen saadaan sitten helpommin rekryttyä taas lisää seuraavina vuosina. Eli nostaa vähän sitä toiminnan profiilia niin muutamienkin hyvien tutoreiden avulla. Ja kun se toiminta on näkyvää, niin silloin se ensi vuoden rekrytointi on jo helpompaa. Ja siellä luokissa kiertäminen ja toiminnasta kertominen innostaa usein näitä uusia opiskelijoita mukaan siihen toimintaan. Ja puskaradio on äärettömän hyvä keino tässä rekrytoinnissa myös. Eli on se sitten sosiaalisen median kautta tai vaikka siellä oppilaitoksen käytävillä. Niin puskaradion kautta saa sitten tietoa hyvin myös eteenpäin. Siellä luokissa kannattaa myös käydä toimintaa markkinoimassa. No sitten kun nämä tutorit aloittavat toimintansa, niin on tärkeää, että heille olisi myös vähän koulutusta, jotta he tietää mitä heiltä odotetaan tutoreina ja mitä tavoitteita sillä oppilaitoksella on tutortoiminnalle. Tässä koulutuksessa on myös tärkeää, että tutorit itse asettaa ne tavoitteet, tämmöiset toiminnalliset tavoitteensa ja pohtii, että mihin he voivat vaikuttaa siellä oppilaitoksessa. Se, että heillä on itsellä se ymmärrys oman toiminnan tärkeydestä ja tavoitteista, motivoi ja innostaa myös näitä tutoreita siihen omaan toimintaansa. Mutta koulutuksessa olisi hyvä käydä läpi tutorin tehtäviä ja rooleja, niitä mitä tuossa aikaisemmin oli puhetta. Sitten on hyvä myös kertoa ryhmäyttämisestä ja sen merkityksestä. Eli ryhmäyttämisellä saadaan tosi paljon hyvää aikaiseksi. Eli saadaan kaikki tuntemaan kuuluvansa ryhmään, saadaan kaikki toimimaan keskenään vertaisina ja toimimaan siellä luokkayhteisössä, että kukaan ei jää porukan ulkopuolelle. Ja sitä kautta saadaan siitä turvallisempi, saadaan viihtyisämpi siitä omasta luokasta ja silloin uskalletaan siellä olla oma itsensä ja ei tarvitse pelätä mitään, niin silloin ei ehkä sitten tule niitä poissaolojakaan niin paljon tai sitä koulusta putoamista. Koulutuksessa on hyvä käydä myös läpi tätä vertaistukea, vuorovaikutustaitoja, varhaista puuttumista. Sitten vähän käydä läpi sitä, miten tapahtumia ja vapaa-ajan toimintoja järjestetään. Ja varmistaa se, että kaikki tuntee sen oman oppilaitoksensa ja osaa sitä markkinoida. Ja sitten voi jatkokouluttaa myöhemmin esimerkiksi viestintä-, esiintymis-, hyvinvointi- tai ryhmäyttämiskoulutuksia. Eli voi pitää myös tämmöisiä täsmäkoulutuksia tietystä aiheesta sitten myöhemmin. Ja näissä kannattaa hyödyntää myös ulkopuolisia kouluttajia ja pyytää heitä tulemaan sinne teidän oppilaitokseen näitä tutoreita kouluttamaan. Hyvä on myös tehdä tässä koulutuksessa tutoreiden kanssa yhdessä tämmöinen vuosisuunnitelma. Eli tämä vuosisuunnitelma antaa rungon sille tutortoiminnalle ja rytmittää sitä toimintaa ympäri vuoden. Eli se ei olisi vain siinä lukuvuoden alussa tapahtuvaa toimintaa, vaan että se toiminta olisi käynnissä aina koko lukuvuoden ajan.
Ja tässä on nyt vähän esimerkkinä, että millainen on yhden koulun tutoritoiminnan vuosisuunnitelma. Se on ihan pilkottu tällä kuukausitasolla. Elokuussa on tutoreiden järjestäytymistapaaminen, eli se, että tutorit näkee sillä porukalla ensimmäistä kertaa, vähän pääsee vaihtaa kuulumisia ja kokemuksia edellisistä vuosista. Sovitaan uusien opiskelijoiden ryhmäyttämisestä, opastuksista oppilaitoksissa ja opintojen aloittamisessa. Sitten sovitaan, että miten kierretään luokissa kertomassa tästä tutoritoiminnasta ja miten luodaan sitä hyvää ilmapiiriä esimerkiksi näillä erilaisilla tempauksilla. No, syyskuussa on hyvä, niin kuin kaikkien muidenkin toimintojen jälkeen, on hyvä käydä aina tämmöistä vähän palautepalaveria tutoreiden kanssa. Eli tässä syyskuussa voi miettiä vähän sitä ensimmäisen viikon toimintaa siitä palautepalaveria. Eli mietitään, että mikä meni hyvin, mikä meni huonosti, mitä ensi kerralla kannattaisi tehdä toisin. Ja nämä on hyvä myös kirjata johonkin vaikka sähköiseen kansion tutoritoiminnan osalta, jotta sitten seuraavina vuosina toimintaa tekevät, niin voi sieltä käydä lukemassa hyviä ja huonoja kokemuksia. Mutta sitten on hyvä syyskuussa vähän suunnitella tapahtumia ja toimintoja. Tavataan uusia opiskelijoita ohjatusti tai vapaamuotoisesti tauoilla, tutoreiden järjestämillä tunneilla tai koulun jälkeisissä tapaamisissa. No, tässä esimerkkitapauksessa on lokakuussa tutoreiden toimesta järjestetty tällainen hyvinvointiviikko ja siihen liittyviä tempauksia. Sitä on suunniteltu ja järjestetty. Sitten on myös edelleen tavattu näitä uusia opiskelijoita. Ja tutorit voi myös käydä kertomassa näistä työelämäjaksoista tai näytöistä, vaikka siellä luokissa kiertää. Ja sitten jos on jotkut messut esimerkiksi ollut, niin on voitu käydä oppilaitossa sitten esittelemässä siellä. Marraskuussa on järjestetty tapahtumaa, joulukuussa pidetty vähän lukukauden päätöstä. Tammikuussa on taas vähän tämmöinen järjestäytymistapaaminen, eli mitä tehdään sitten kevään aikana ja suunnitellaan vähän kevätkauden tapahtumia ja toimintoja. Helmikuussa ystävänpäivätapahtumaa, maaliskuussa aloitettu uusien tutoreiden rekrytointi ja koulutus ja yläkoululaisten vierailujen suunnittelua. Huhtikuussa on ollut suunniteltu vähän vapputapahtumaa, kerätty vähän palautetta, varsinkin ensimmäisen vuoden opiskelijoilta, että mitä he on nähnyt tutoritoiminnan. Puretaan vähän sitä palautetta, käydään se tutoreiden kanssa yhdessä läpi ja mietitään jo valmiiksi vähän sitä syyskauden avausta ja uusien opiskelijoiden vastaanottamisen suunnittelua. Ja sitten vielä loppukeväästä toukokuussa on ollut vähän vappujuhlaa ja lukuvuoden päätös ja tärkeänä myös tutoreiden kiittäminen. Eli tutorit toimii vapaaehtoisesti tässä toiminnassa, niin tärkeää, että heitä myös siitä jollain tavalla kiitetään. No, tässä on sitten muutamia ideoita, mitä tutorit voisivat siellä koululla tehdä. Tärkeänä on tämä ryhmäyttäminen. Se ryhmän merkitys opiskelijan hyvinvoinnissa, oppimisessa, sosiaalisen identiteetin kehittymisessä on tosi keskeinen. On äärettömän tärkeää, että opiskelija kokee oman ryhmänsä hyvänä ja turvallisena, ja sitä kautta voi sitten keskittyä siihen oppimiseen ilman, että tarvitsee pohtia sitä, että tuleeko hyväksytyksi siinä omassa ryhmässään sellaisena kuin on. Eli tutoreita kannattaa kyllä hyödyntää siinä ryhmäyttämisessä. Eli tutorit voi vetää vaikka erilaisia toiminnallisia harjoituksia, tutustumisleikkejä. Sitten on kuitenkin hyvä huomioida siinä ryhmäyttämisessä, että varsinkin kun on vaikka siinä syksyllä, kun on ihan uusi ryhmä, ei tunneta vielä hyvin toisiaansa, niin siellä että on mahdollisimman tämmöisiä matalan kynnyksen harjoituksia, eli että ei tarvitse hirveän paljon vielä kertoa itsestään, vaan aika pienellä pääsee siinä sitten alkuun. Ja tärkeää olisi sitä ryhmäyttämistä jatkaa ihan sen koko lukuvuoden ympäri. Eli se ryhmien tutustuminen ei tapahdu ihan vaan siinä pienessä hetkessä tai yhdessä päivässä, vaan se on hyvä jatkaa koko vuoden. Se ryhmän kokoonpanokin saattaa muuttua siinä vuoden aikana. Sieltä voi tulla uusia opiskelijoita siihen ryhmään tai osa lähtee sieltä pois tai kaverisuhteet muuttuu tai muuta, niin aina on hyvä sitä ryhmäyttämistä jatkaa ihan ympäri lukuvuoden. No, sitten on tämä hyvinvointityö. Eli tutorit on osa sitä oppilaitoksen hyvinvointityötä ja luo omalla toiminnallaan siihen oppilaitokseen sellaista avointa ja hyväksyvää ilmapiiriä.
Voidaan esimerkiksi vaikka miettiä, että tutoritoiminnan kautta oppilaitokseen voidaan luoda oma tervehtimiskulttuuri, eli kaikki tervehtii toisiaan siellä koulun käytävillä ja tutorit kiinnittää erityisesti huomiota siihen, että he ainakin muistaa sitten siellä kaikkia huomioida ja opastaa heti näille uusille opiskelijoille, että tämmöinen on meidän koulun kulttuuri, että täällä tervehditään kaikkia. Tutorit voi järjestää myös tämmöistä hyvinvointiviikkoa, eli kiinnitetään huomiota vaikka fyysiseen ja psyykkiseen hyvinvointiin. Eli voi olla erilaisia teemapäiviä sen ympärillä tai asiantuntijavierailijoita tai voi teettää erilaisia harjoituksia, voi olla toimintapisteitä, mikä se sitten onkaan. Sitten voi olla erilaisia teemapäiviä ja vähän katkaisee mukavasti sitä tavallista opiskeluarkea, että on välillä vähän erilaisia päiviä siellä. Näitä teemapäiviä voi järjestää ihan mistä aiheesta tahansa. Voi olla just tämmöistä hyvinvointipäivää tai talviriehaa tai ihmisoikeuksien päivää tai mikä se sitten ikinä onkaan. Sitten on vielä yhtenä ideana tuossa tämmöinen nimikkotuutorit. Eli uudelle aloittavalle ryhmälle nimetään muutama saman alan vanhempi opiskelija nimikkotuutoriksi. Niin ne on tällaisia niin kuin lähituutoreita, jotka vastaa vaikka erityisesti tietyn ryhmän niistä asioista, siitä ryhmäyttämisestä ja muutenkin näistä opiskelijoiden asioista. Se voi olla, että tämä nimikkotuutori seuraa hyvinkin tarkasti sen oman ryhmänsä toimintaa ja on siinä sitten mukana ja apuna ja tukena kaikissa käänteissä. Ja tämmöisen nimikkotuutorin puoleen voi joskus olla vähän helpompikin kääntyä, jos on oikeasti se tuttu opiskelija sieltä koko ajalta ollut, niin silloin voi ehkä helpommin kertoa näitä asioita. No sitten tässä on vielä loppuun muutamia vinkkejä tähän toimintaan liittyen. Meiltä löytyy useamman järjestön yhteistyönä tehtyjä tämmöisiä digitarinoita. Nämä löytyy ihan YouTubesta, ulkopuolisena ryhmässä ja uutena ryhmässä nimellä. Näissä on hyvin käyty läpi sitä ulkopuolisuuden kokemusta tuossa ryhmässä tässä ensimmäisessä videossa. Eli miten koetaan olevansa siellä ulkopuolinen ja vaikka erilaisia ryhmätöitä tehdessä tai tästä saa hyviä keskustelua aikaiseksi niin ihan yläkoulukuntoa toisen asteen maailmassakin, että mitä se sitten tarkoittaa. Ja sitten tässä toisena videona on tämmöinen uutena ryhmässä, eli tulee kesken kaiken uusi opiskelija opiskeluryhmään ja mitä se sitten tarkoittaa ja mitä ajatuksia siinä voi herätä ja mitä hän toivoisi, että miten asioita otettaisiin hänen kanssaan vaikkapa esille. Nämä on hyvin tehdyt videot, ne kannattaa käydä katsomassa. Sitten löytyy myös oppaita tähän toimintaan. Eli meiltä löytyy ryhmään rakentamassa opas tutoritoimintaan opas. Siinä on linkki siihen. Ja sitten löytyy myös Saku ry:n, Sakki ry:n ja meidän yhteinen tutoritoiminnan opas ammatilliseen koulutukseen. Ja siihenkin löytyy linkki, mistä voi käydä lukemassa lisää ja käydä katsomassa ideoita ja mitä kaikkea sitten voisi siellä teidän oppilaitoksessa järjestää. Mutta ehdottomasti kannattaa tämmöistä toimintaa siellä koulussa ja oppilaitoksessa miettiä, olisiko tähän se teidän juttu ja hyödyntää tätä vertaistuen menetelmää siellä. Tästä saa tosi paljon niin ne aloittavat opiskelijat kuin sitten myös nämä tuutorina toimivat saa myös itselleen paljon kokemusta ja ajatuksia ja pääsevät vähän harjoittelemaan erilaisia taitoja siellä oppilaitoksen arjessa. Kannattaa lukea lisää ja selvitellä vähän lisää ja kysellä vinkkejä vielä tämänkin jälkeen. Kiitoksia tästä.